Se on Martimoavan soidensuojelualue ja olisi tarkoitus käydä semmonen hiihtopilikkivaellus. Täällä on aika lailla vaan niin yksi järvi, mutta se onkin melko iso ja toivotaan, että siitä nyt vähän kalaakin saisi, että pääsis kalakeiton tekoon. Aamulla vasta keksi, että tännekin voisi lähteä. Ei ole oikein suunnitelmia muuta kuin, että muutama päivä olisi tarkoitus olla. Yötä kämpässä tai laavussa ja semmoista. Vettä ei paljon ollut, se oli sitä samaa tasasta, että siinä joku puoli metriä vettä jää alla ja tuuli oli jotakin aivan karsiaa. Ja nyt sitten ei sitä ei nykyään ja nyt sitten tuli tähän laavulle ja tehtiin tuossa vähän eväästä ja kahvit. Tästä olisi 2-3 kilsaa tuonne lähimmälle kämpälle, että mietin nyt vielä, että pitäisikö mennä sinne vai jäädä tähän laavulle yöksi. Että menee sinne kämpälle, niin huomenna ne pilikkilammet on sitten vähän kauempana. Saattahan se olla, että tässä tulee vielä pimiessä hiihto sinne kämpälle. Ja hyvä idea oli tulla tänne kämpälle lämpimään. Helpompi huomenna hurautella täältä sitten noille lammille katsoa, että jos sieltä vielä jostakin kalaa kuitenkin löytyisi. Fiksut on kämpät. Kyllä kelepas olla. Oli oikein peitot ja tyyny. Hyvä nukkua. Taitaa olla lentokeli tänne. Otta rappakaa. Aivan mahtavaa hiihellä, jäätynyt tuo hanki, niin pääsee aivan mistä vain. Eilen kun puotti, niin tänään me ei puota yhtään. Jaa, siinä on ollut joku vähän isompi tassunen liikenteessä. On tästä järvestä jonkun hirviön joskus saa. Totta, tämä on kalanleuka. Oli oikein hyvä hankikanto ja näin päin pois. Oikein mukava keli tulla. Pilikkiminen ei antanut sitten ei yhtään mitään. Muuta kuin epätoivoa, mutta koittaa tällä risukeittoon, että saisiko keiteltyä kahvit tässä. Tai risukeitin, niin kuin vaimo sanoo, että tuherrin. No niin se vain saatiin kahvivesi kiehu. Pikkusen piti välillä lisätä sytytyspalaa. Suunta sitten tuonne seuraaville lammille, että jos sieltä saisi jonkun kalan. Se olisikin kiva, kun se olisi kalan verta eikä omaa verta. Kairin terästä otin suojaa pois, niin viilsi sormenpää auki. Onneksi on laastari. Viimeinen vielä.
Täällä olikin näppärä kämppä. 2 sänkyä ja kamiina. Ensimmäinen paikka, missä olisi oikeasti viinaakin tuolla pullossa. Tai en tiedä mitä siinä, en uskalla sitä maista. Viereskirjan mukaan joku on saanut joskus kalaakin tuolta lammesta, mutta ei ollut meikän päivä. Merkit on vähän semmoista, että taitaa olla parempi siirtyä ihan hiihtelypuolelle huomenna. Se on hyvin nukuttu kämppä yö takana. Niin nyt sitten hiihtää tuonne kohti Kivaalaa. Luvannut aivan kauhean lumimyrsky, mutta kyllä sekin nyt varmaan on antoisampaa kuin tuo pilikkiminen. Hanki kantoi hyvin kyllä tuolla jängällä. Pikkusen siihen oli tuiskuttanut lunta, mutta tuuli oli aivan hirviä. Tähän mennessä tämän reissun pahin. Onneksi se oli myötäisen puolella, niin melko äkkiä pääsi tähän kämpälle. Laittelin jo ruuat valmiiksi ja nyt ei ole muuta kuin lämmäyttää. Voi sanoa, että on pikkusen nälkä tuon päivän hiihtämisen jälkeen. Tänään luvassa soritsomakkaraa, perunaa ja jonkinlaisessa kermasinappikastikkeessa. Tosiaan tää on juhlaruoka. Mä tein tuossa äsken sähköisesti työsopimuksen, joten ei muuta kuin korkataan se reissu ainut olut ja nautitaan. Nyt on hieno hetki. Päivä hiihtää tällä tuiskussa ja sitten laittaa oikein hyvän ruoan ja lämpimässä kämpässä kattooko myrskyä. Mainio kämppä täällä kyllä on. Hienolla paikkaa ja oikein mahtavat maisemat. Pikkusen tuolta ovenrausta oli yöllä tuiskuttanut lunta, mutta kyllähän tässä tarkes ollaan. Nyt sitten lähtee hiihtelemään takaisin päin. 10 senttiä tullut lunta, niin voi olla aika mielenkiintoista menoa. Ainakin alakuun alamäki. Koneen lasku, katsotaan. Jarru, mikä pelaa. Ennenkin laske. Onneksi ei tarvitse enempää laskea, tänne jo tarttuu vähän jotakin väliltä. Se meinaa vähän takkaloja noita suksia, ei kestä pintoja hiihtää. Joku saattoi hoksiakin, että hiihteli ilman kairia. Jätin sen tänne edelliselle kämpälle. Jemma. En tässä sen isompaa taukoa ota. Kairi kyytiin ja menoksi. Siinä on Laurin lähe. Siltä sitä saa vettä. On muuten pikkusen jano. Jotenkin on semmonen olo, että kunhan vaan sattuisi. Oi perkele. Maistuuko, että se vesi melko hyvälle. Pikkusen liian vähän tuli tänään juotua tuossa aamupäivästä. Mutta kyllähän tämän jälkeen jaksat taas, kun vähän laittaa vielä ruokaakin. Niin retkeilyhän on aina tämmöstä idylliä. Kahvipannu tuossa tulilla ja viksukämppä takana ja sitten jos katsoo tuonne sivulle, niin jep. Mutta eipä se mitään. Vois ottaa semmosen loppuyhteenvedon. Hienot oli paikat. Tosi viksut kämpät täällä, missä olla. Kalastus oli nyt aivan yhtä tyhjän kanssa, mutta ehkä kelitkään ei siihen ollut ihan suosiollisimmat. Ja kiitoksia kaikille, kun jaksoitte katsoa. Että sen verran retkivinkkiä, että muistakaa ottaa juomapulloihin vettä ja toinen tärkeä, niin ensiapulaukku kannattaa olla kunnollinen matkassa. Itellähän oli laastareita ja muuta
ensiapukampetta, mutta viimeisenä tekona sitä ensiapulaukusta jätin sitten teipin pois, niin se olisi ollut aika hyvä, että tuossa on nämä laastarit pysymään. Piti tuolta kahvipakan teipit ottaa tähän. Kiitoksia. Palaat.